Täältä lähtee. Ehkä. Osasit. Noniin. Olkaa hyvä. Kun mies on 10-vuotias, sen hiukset heiluu tuulessa. On nukkaisilla poskilla, räkä sekä raparperi piirasta. Se pyörät pyörii eteenpäin, se elää vailla kuolemaa. Se rintaan mahtuu kokonainen riemun armada. Kun mies on 20-vuotias, on kaikki pallon ilmassa. Sen ahnat kielisuudelma on hetken lupausta ilman huomista. Se kauhaa pysy paikoillaan, se rakkauden on rutistaa. Olan yli heittää roskikseen ja kaataa kaljaa koneeseen. Se on hyvä, hyvä mies, paapa mies, ruma, ruma mies. No mikä mies, mikä mies, mikä mies, mikä mies. Hyvä, hyvä mies, paapa mies, hyvä paaruma mies. No mikä mies, mikä mies, mikä mies, mikä mies. Kun mies on 30-vuotias, koko maailma on hallussaan. Varma katse valitsee äidin tuleville kersoilleen. Kun mies on 40-vuotias, se ravaa terapiassa ja nuhkii rakentamansa talokellarista hometta. Hyvä, hyvä mies, paapa mies, ruma, ruma mies. No mikä mies, mikä mies, mikä mies, mikä mies. Hyvä, hyvä mies, paapa mies, hyvä paha ruma mies. No mikä mies, mikä mies, mikä mies, mikä mies. Kun mies on 50-vuotias, alla röhkii kuuma harrikka. Se näyttää jätkät kellistin, kyyti nuoren kauniin sellistin. Kun mies on 60-vuotias, se etsii sopusointua. Ja luostarien hiljaisuus soiva paleleva sielua. Kun mies on 70-vuotias, se seuraa hiljaa tornista. Kun nuoret miehet lankeaa vanhaan ansaan huolollaan. Hyvä, hyvä mies, paapa mies, ruma, ruma mies. No mikä mies, mikä mies, mikä mies, mikä mies. Hyvä, hyvä mies, paapa mies, hyvä paaruma mies. No mikä mies, mikä mies, mikä mies, mikä mies. Hullun pojan rohkeutta ja nuoren miehen voimia ja vanhan pöllön viisautta ei voi koskaan saada kerralla. Silti kerroksittain kaikki tää pakkaroiskittua elämää on laskoksissa hyllyssä vanhan miehen mielessä. Mikä mies? Kiitos Sari, Jari, Tapio ja Jone. Ihan mahtava homma. Aivan loistava homma.